No niin, morjesta vaan kaikille. Avataan paketti taas. Ja nyt on vuorossa Prokea. Ruotsalainen yhtye. The Flower Kings. Ja uusita painoksia parit kappaleet. Ja tietääkseni näistä levyistä ei ole aiemmin tullutkaan vinylipainosta. En ole varma, mutta muistelen näin. Ja nyt katsotaan, mitä nämä näyttää. Kova proge-bändi. The Flower Kings. Ja tykkään tästä, kun tässä on tämmönen... tai tämmöstä 70-lukua. Ja 70-luvun proge on meikäläisen mielestä parasta. Ja tässä on semmoista vanhan kunnon progeen tyylistä kamaa. Yleensäkin näillä The Flower Kings-levyillä. No niin. Ruvetaanpas kahtelemaan. Aloitetaan vaikka tästä yhtyeen ensimmäisestä albumista. Back in the World of Adventures. 1995 alun perin julkaistu. Ja nyt upeana vinyliversiona. Hienot kannet on tässä. Vähän on tämmöset 70-luvun henkeen tehdyt kannet. Tämmösiä kansia oli proge-yhtyeillä. Vähän tulee mieleen King Crimson. Upeat kannet. Ja avattavat kannet. Ja kaksi LP:tä. No niin. Siellä on näköjään tuommoinen vihkonen. Kappaleiden sanoja on täällä ja kuvia miehistöstä. Nice. Onko täällä muuta? CD. Eli tämä on CD-näkin näköjään mukaan. Vai mikä täällä on? Joo. Eli CD-näkin tämä albumi. 1995. Yhtyeen ensimmäinen albumi. Ja mustat vinyylit. Hieno etiketti. No niin, siirrytäänpäs siihen toiseen levyyn, eli yhtyeen toka-albumi, 1996, Retropolis. Ja muovia pois, muovia pois. Ja parit LP:t sisältää tämäkin. Avattavat kannet.
Ja täällä myös vihko. Kappaleiden sanoja. Ja onko täälläkin CD? Kyllä on. Siinä. Sinne takaisin. CD:llä tuskin kuuntelen tätä. Että vinyylillä kuunnellaan. Ja sitten nuo levykäsit vielä. Ja mustat levyt. Retropolis. 1996. Tämmöiset levyt. Ja sitten ruvetaan kuuntelemaan ruotsalaista yhtyettä. The Flower Kings. Ei muuta. Hyvät jatkot. Moro.